työskentelen sopimuskoordinaattorina täällä Espoon Keilarannassa. Mun tehtäviin kuuluu sopimusten valmistelu, niiden kommentointi sekä kommunikointi asiakas- ja toimittajayhtiöiden kanssa. Viime keväänä mä näin, että täällä oli haku auki tuohon sopimustiimin kesispaikkaan ja hain sitä tehtävää, koska se kuulosti mielenkiintoiselta ja soveltui hyvin mun koulutustaustaan. Nimenmuutos Neste Oilista Nesteeksi kuvastaa sitä, että tämä yhtiö haluaa olla edelläkävijä, uudistua ja kehittää uutta. Nesteellä parasta mun mielestä on ehdottomasti ihmiset ja tämä ilmapiiri, koska meillä on aina tosi hauskaa tai sitten meillä on vaan tosi kiire ja hauskaa.